Nukketeatteri Hupilaisen talo on Parvula, jonka 200-vuotinen historia on värikäs ja oma lukunsa sinällään. 3 idearikkaan ja ammattitaitoisen näyttelijän Niinan, Tuulan ja Sinikan voimin ohjelmistossa on näytelmiä, joita esitetään Parvulassa tai kiertävänä teatterina esimerkiksi kouluissa eri puolilla Suomea. Ohjaajina on vierailevia Nukketeatterin ammattilaisia. Ohjelmisto löytyy hupilainen.fi. Hei, katso Ripatontun tervehdys. Tervetuloa Teatteritalo Parvulaan. Minä olen Ripa, Teatteritonttu. Ja asun täällä, missä Nukketeatteri Hupilainen pitää kotiaan. Minun lisäkseni täällä asuu 300 muutakin nukkea. Ja aina kun Nukketeatteri Hupilainen aloittaa esityksensä, jotkut meistä hyppäävät näyttämölle. Ja voi sitä riemua, mikä Nuken sydämessä on, kun saa esityä lapsille ja aikuisille. Mutta hetkinen, täällähän piti olla yksi nukkenäyttelijä. Miiru, missä sinä olet? Miiru, missä sinä olet? Täältähän minä tulen, kun kerkiän. Hei vaan, Ripa. No niin, kerropas vähän, Miiru, missä sinä asut ja mitä sinä teet? No, minä olen Miiru ja minä asun oikeasti tuolla Kangasalan kirkon tornissa ja huolehdin veljeni kanssa niistä kirkonkellojen soitoista. Mutta täällä minä esiinnyn sellaisessa näytelmässä, joka nimi on Kadonnut sävel. Oho, miksi se on kadonnut? No, en tiedä miksi se katosi, mutta me veljeni Viirun kanssa etsimme sitä säveltä. Niin, eikä enempää varmaan kerrotakaan. Se selviää sitten, kun tulette katsomaan. Tervetuloa Nukketeatteriin.